Tänään me voidaan osallistua tähän tilaisuuteen joko sieltä omalta kotikoneeltamme tai sitten verkoston järjestämistä etäkatsomoista, joita meillä onkin tällä hetkellä täällä 10 kappaletta 10 eri paikkakunnalta, eli tosi runsaslukuisesti ollaan saatu tätä verkostoa yhdessä tehtyä sitten näitä paikkakuntia, minne sitten tilaisuutta järjestetään. Eli se on tällä hetkellä, meillä on etäkatsomo Rovaniemellä, Sodankylässä, Ranualla, Sallassa, Ivalossa, Kittilässä, Posiolla, Torniolla, Muoniossa ja Kemissä. Eli me ollaan kaikki yhdessä etänä aika pitkälti, mutta me ollaan sydämellä läsnä ja lämpimästi tervetuloa. Ihan tähän alkuun muutama tekniikka-asia, niin kuin näin etäaikana on hyvä aina muistella mieleen, että miten kannattaa toimia, jos jotakin ongelmia tulee. Eli ihan semmoinen vinkki, että jos sulla on haasteita esimerkiksi, et näe esittäjän näkymää, sitä, että mitä hän esitys tioja tai et kuule ääntä, niin yksi hyvin semmoinen hyvä konsti on, että kirjaudut pois tästä tilaisuudesta ja palaat kohta uudelleen takaisin. Niin se joskus selättää meidän teknisiä Teams-haasteita ihan kivastikin. Toiveena, että pidetään mikrofonit ja kamerat suljettuina näiden esitysten ajan. Ja tuolla keskusteluhetkessä, kohta kerron siitä lisää, niin meillä on sitten kaikki toiminnot normaalisti käytettävissä. Ja tämä siitä syystä, että tämä tilaisuuden puheenvuorot nauhoitetaan, mutta sitä keskusteluosuutta ei. Mutta meillä on tuo chat-kenttä käytössä koko tilaisuuden ajan, eli sinne kyllä saa laittaa kysymyksiä ja kommentteja ja pyritään sitten huomioimaan ne sitten tämän koko tilaisuuden aikana ja käymään niitä lävitse. Etäkatsomoille vinkkiä, että voisitte laittaa tuonne chat-kenttään tietoa, että montako osallistujaa teillä sieltä saman koneen äärestä tätä tilaisuutta katsoo ja samoin ehkä sieltä kotikoneeltakin, jos teitä on useampia saman koneen ääreltä, niin olisi kiva kuulla paljonko teitä on, niin tuonne chattiin voi laittaa tietoa, niin näin saadaan sitten tärkeää tietoa osallistujamääristä ja meidän tilaisuuden järjestäjille ylipäätään tätä tietoa. Tässä näkyy tämä meidän 2-tuntisen ohjelman runko, eli minun puheenvuoron jälkeen sitten kuullaan ajankohtaisia asioita ja terveisiä omaishoitajille. Puheenvuoro Annukka Marjalalta. Hän toimii Labhassa ikääntyneiden vastuualuejohtajana. Ja sen jälkeen kuullaan sitten puheenvuoro Kuinka järjestelen vapaani. Ja Jaana Kortelainen ja Saana Söderberg meille sen sanottaa omais- ja perhehoidon sekä henkilökohtaisen avun keskuksesta. Ja sitten kuullaan suun terveydenhoidon merkityksestä hyvinvoinnissa. Sanni Peter ja Hanne Ilvonen sen meille kertoo ja he toimii siellä hanketyössä mukana. Niin kuin huomaatte, tämä ohjelma koostuu tosiaan tämmöistä 2 osuudesta, eli tämä ensimmäinen tunti on oikeastaan puheenvuoroja ja sen jälkeen sitten päästään tuohon keskusteluhetkeen, jossa meillä on noin puolisen tuntia aikaa käydä yhdessä keskustelua sovituista teemoista ja lisäksi sitten sen jälkeen puretaan niitä meidän saatuja nostoja ja kommentteja ja sitten myöskin, jos teillä on tullut niitä kysymyksiä tässä tilaisuuden aikana, niin meillä on oiva paikka niitä purkaa sitten tuolla loppupuoliskolla tilaisuutta. Eli tässä tilaisuudessa saat olla mukana myös kuuntelijan roolissa, eli annetaan jokaiselle tilaa osallistua tähän, kuten itse parhaimmaksi näkee. Ja tilaisuus tosiaan päättyy tuolla kello 14. Ja tässäkin tilaisuudessa, kuten muissakin tapahtumissa, niin me hyödynnetään ja käytetään näitä turvallisemman tilan periaatteita, eli ollaan kaikki yhteisesti vastuussa siitä, että kaikilla osallistujilla on hyvä ja turvallinen olo ja sitoudutaan sitten yhdessä noudattamaan näitä periaatteita tässäkin tilaisuudessa. Ja ehkä semmoisen haluan sanoa, että kun meitä on täällä linjoilla runsaastikin ja me tiedetään, että se omaishoito on semmoinen puhututtavakin asia,
niin ehkä tuolta keskeltä poimittuna tuo yksityisyyden kunnioittaminen, niin se on tässä tilaisuudessa meillekin tosi tärkeää, että ei jaeta niitä ihan henkilökohtaisimpia tietoja, vaan säästetään ne sitten sinne kahdenkeskisiin keskusteluihin joko sen palveluohjaajan tai esimerkiksi meidän yhdistyksen työntekijöiden kanssa. Mutta näillä periaatteilla viedään tätäkin tilaisuutta eteenpäin ja saadaan olla yhdessä tässä turvallisesti mukana. Mutta pidemmittä puheitta mä päästän meidän ensimmäisen puhujan ääneen, eli Annukka Marjala. Olepas hyvä. Kiitoksia puheenjohtaja. Tarkistan, että ääni kuuluu. Kyllä kuuluu. Niin justiin. Eli hyvää päivää kaikille minunkin puolesta. Olen tosiaan Marjalan Annukka ja Lapin hyvinvointialueella ikääntyneiden palveluiden johtaja. Eli tässä Lapin hyvinvointialueella kaikki ikääntyneiden palvelut sieltä sosiaalihuollon palveluiden puolelta kuuluu tähän minun vastuualueeseen. Ja laitan tuosta kohta jaon päälle, jossa käydään vähän noita meidän ajankohtaisia asioita ja sitten terveisiä myös omaishoitajille läpi. Eli tarkistan vielä, nyt pitäisi näkyä esityksen. Joo, kyllä näkyy. Joo, eli tosiaan tässä on ihan vaan kansilehti, jossa näkyy sitten vielä tuo minun nimeni mukana. Ja yleensä me täällä hyvinvointialueella aloitetaan nämä kaikki esittelyt sillä, että esitellään meidän organisaatiota. Tämä on nyt vaikean näköinen hässäkkä tässä ja minä selitän sen, että miten tämä liittyy nyt ikääntyneiden palveluihin ja sitten omaishoitajiin. Eli meillä on tapahtumassa jälleen kerran hyvinvointialueella organisaation muutos vuodenvaihteessa, jossa sosiaali- ja terveyspalvelut yhdistyy yhdeksi toimialaksi ja toimialajohtajana toimii sitten Miia Palo. Ja tähän kuuluu 4 vastuualuetta, joista yksi on tämä ikääntyneiden palvelut, johon sitten omaishoitokin kuuluu yli 65 vuotta täyttäneiden osalta. Eli ikääntyneiden palvelut jakaantuu sitten palveluittain 3 eri vastuuyksikköön, joita on tämä ikääntyneiden asiakas- ja palveluohjaus, joka on nyt se kaikista tärkein meidän vastuuyksikkö sinne omaishoitajille. Eli tämä on se yksikkö, jossa siellä paikkakunnilla ne palveluohjaajat sitten tekevät näitä arviointeja ja sitten tekevät näitä omaishoitosopimuksia ja heidän kanssa suunnitellaan se omaishoidon tuen kokonaisuus, johon kuuluu myös ne vapaiden järjestelyt, joista sitten enemmän puhuu meidän Lapin hyvinvointialueen tuo omais- ja perhehoidon ja henkilökohtaisen avun keskuksen vastuuhenkilö ja työntekijä sitten enemmän. Sitten meillä on näinkin hieno sanahirviö täällä kuin ikääntyneiden kotona asumista tukevat palvelut, joka suomeksi tarkoittaa meidän kotihoitoa ja sitten tukipalveluita. Ja näähän on myös semmoisia, jotka on omaishoitajille varmaan ihan arkipäivää, eli tukipalveluita meillä on ne ateriapalvelut, siivouspalvelut, kuljetuspalvelut. Ja kotihoito on sitä, jota tuottaa meidän kotihoito. Sitä voidaan järjestää palvelusetelillä tai sitten meidän omana toimintana. Voi olla säännöllistä kotihoitoa tai sitten voi tilapäiseen tarpeeseen saada sitä kotihoitoa. Ja sitten meidän raskaimmat palvelut ikääntyneiden palveluissa on tämä asuminen, eli ikääntyneiden asuminen, johon kuuluu sitten perhehoito, yhteisöllinen asuminen ja sitten ihan se ympärivuorokautinen palveluasuminen. Ja se, millä lailla nämä asumisen palvelut liittyy nyt omaishoitajiin, niin liittyy oikeastaan niiden vapaiden järjestelyyn, eli sitä vapaita voidaan järjestellä myös tuolla meidän asumispalveluyksiköissä, niin yhteisöllisessä kuin sitten ympärivuorokautisessa. Pikkusen käyn tuosta vielä läpi tuota palvelualueasiaa, eli Lapin hyvinvointialueella on nämä 4 palvelualuetta, eli on se pohjoinen, itäinen, kaakkonen ja lounainen. Ja siellä on eri määrä kuntia sitten kuuluu näille palvelualueille.
Ja jokaisella palvelualueella meillä on siellä se palveluohjaaja, jonka kanssa niitä omaishoidon sopimuksia tehdään. Joissain pienissä kunnissa voi olla yhteisiä palveluohjaajia, jotka on tiettynä päivänä toisessa kunnassa ja tiettynä toisessa, mutta pääsääntöisesti lähestulkoon joka kunnassa on omat palveluohjaajat. Heitä voi olla, jos on isompi kunta, niin vähän useampia ja sitten pienissä kunnissa yksi tai sitten tosiaan jaettu 2 kunnan kesken. No sitten oikeastaan näihin ajankohtaisiin asioihin, eli hyvinvointialue pitää omaishoitajien osallisuuden vahvistamista tärkeänä ja huomioi sen osana omaishoidon kehittämistä. Ja tästä omaishoidon kehittämisestä, vastaa meillä tämä omais- ja perhehoidon sekä henkilökohtaisen avun keskus, josta teillä on tämän mun puheenvuoron jälkeen sitten oma puheenvuoro, jossa he sitten kertovat enemmän tämän keskuksen tehtävistä. Mutta tässä kohtaa oikeastaan voisin sanoa jo sen, että täällä keskuksessa ei tehdä niitä omaishoidon tuen sopimuksia, vaan ne hoidetaan sen oman palveluohjaajan kanssa. Ja sitten keskuksen työntekijät kertoo, että mikä se keskuksen rooli tässä meidän palvelujärjestelmässä on ja minkälaista apua te sitten tarvittaessa sieltä saatte. Tämä omaishoito on meillä merkittävä osa tätä meidän koko palvelujärjestelmää, eli kaikkea sitä, mitä minä äsken kerroin, eli se asiakas- ja palveluohjaus, jossa tehdään kaikkiin palveluihin palvelutarpeen arviot, myönnetään ne palvelut ja sitten mietitään sen myöntämisen jälkeen, että miten ne palvelut järjestetään. Ja tukipalvelut ja kotihoito ja asumisen palvelut, niin omaishoito on merkittävä osa koko tätä meidän palvelujärjestelmää. Ja niin kuin tiedätte, niin sen avulla voidaan tukea kotona asumista ja sitten vähentää myös hyvinvointialueella niitä raskaampien palveluiden tarvetta. Tämä meidän omaisperhehoidon ja henkilökohtaisen avun keskus antaa ohjausta ja neuvontaa omaishoidon tuen hakemisessa ja muissa omaishoitoon liittyvissä asioissa niin omaishoitajille, omaishoidettaville ja sitten näille meidän palvelualueiden työntekijöille, eli niille palveluohjaajille. Eli he toimii niin kuin monella eri tasolla tukena omaishoidon asioissa, ovat sen asian asiantuntijoita. Siellä keskuksessa kehitetään hyvinvointi- ja terveystarkastuksia omaishoitajille sekä näitä omaishoitajien valmennuksia. He tekee yhteistyötä myös kolmannen sektorin kanssa. Ja siellä kehitetään myös muita omaishoitoon liittyviä ohjeistuksia ja linjauksia. Sitten oikeastaan nyt olette seurannut ja seuraatte ihan varmasti tätä säästökeskustelua ja sitä, kuinka hyvinvointialueilla ei ole rahaa, niin oikeastaan tässä tällä hetkellä ilokseni voin todeta sen, että meillä ainakin nyt virkakunnan esityksenä sinne poliitikoille on menossa budjettiin lisäystä tähän omaishoidon tukeen. Eli meillä on 24 vuonna ollut omaishoidon tuen toteuma 9,6 miljoonaa ja tämän vuoden budjetti on ollut sama määrä eli 9,6 ja ensi vuodelle me esitetään siihen korotusta niin, että se nousisi 10,3 miljoonaan ja aluevaltuusto on se, joka päättää sitten talousarviosta silloin 8. joulukuuta. Mutta tällaisella esityksellä sinne ollaan menossa, eli korotusta sinne esitetään. Meillä on ikääntyneiden asiakkaiden, eli tässä ajatellaan nyt yli 65-vuotiaita, kun puhutaan ikääntyneiden palveluista. Omaishoitajia on 1787 ja sitten meillä on myös alle 65-vuotiaita asiakkaita, joilla on omaishoitajia ja heitä on 617. Eli yhteensä tässä Lapin hyvinvointialueella omaishoitajia on 2400. Eli ei ole ihan pieni joukko. On itse asiassa saman verran kuin on, tai pikkusen enemmän kuin mitä meillä on ikääntyneiden palveluissa omaa henkilöstöä. Toki meillä on 2000 henkilöä ikääntyneiden palveluissa töissä ja sen lisäksi meillä on yksityinen palvelutuotanto, jota on 60% meidän koko palvelutuotannosta.
Sitten vähän käy näitä järjestämistapoja tulee seuraavassa esityksessä sitten enemmän, eli nämä omaishoidon vapaiden järjestämistavat, joita meillä on käytössä. Meillä on ympärivuorokautisen palveluasumisen, eli sanotaan palvelukodiksi näitä meidän ympärivuorokautisia palveluasumisen yksiköitä, niin siellä on lyhytaikaisia paikkoja. Sitten meillä on tietyissä kunnissa, nämä ei ole kaikissa kunnissa kaikki käytössä, mutta jossain kunnissa on kiertäviä perhehoitajia. Sitten meillä on joissain kunnissa perhekoteja, joissa on lyhytaikaisia paikkoja, on myös perhekoteja, joissa on pitkäaikaisia paikkoja ja perhekoteja, joissa on näitä molempia paikkoja. Eli niin pitkäaikaisesti voi asua kuin sitten lyhytaikaisesti käydä omaishoidon vapaalla. Sitten meillä on sijaisomaishoitoon palveluseteli käytössä. Sitten on päivätoimintaa, jota ei ole jokaisella paikkakunnalla, mutta noin puolessa Lapin kunnista päivätoimintaa on. Sitten myöskin omaishoidon vapaita järjestetään. Laitoin tuohon nyt esimerkiksi tuon Tervolan, eli siellä omaishoidon vapaat on järjestetty vuodeosastolla. Sitten on tarkoitus jatkossa tehdä oikeasti kysely meidän omaishoitajille, jolla kartoitettaisiin sitten ihan paikkakunnittain sitä, että minkälaisia vapaiden järjestämisen tapoja halutaan lisättävän, koska nämä ei ole käytössä kaikilla paikkakunnilla kaikki, niin halutaan siitä oikeasti tietoa, että mitä te omaishoitajat ja omaishoidettavat sitten haluatte, että mikä on teille se paras tapa järjestää. Vaikka se onkin aina yksilöllistä, niin sillä kyselyllä me saadaan sitten vähän viitteitä siitä, että pitääkö meillä olla vaikka enemmän niitä lyhytaikaisia paikkoja siellä palvelukodilla vai toivotaanko sinne vaikka kiertäviä perhehoitajia lisää jollekin tietylle paikkakunnalle. Terveiset omaishoitajille. Varmaan kuulette joka tuutista niin viranhaltijoilta kuin poliitikoilta, että omaishoitajien työ on arvokasta ja teitä arvostetaan. Ja nyt mä voin sen sillä lailla sanoa puhtaalla omalla tunnolla, koska me ei olla kohdistamassa nyt näitä säästötoimenpiteitä omaishoitoon, vaan esitetään sinne myöskin, että se arvostus näkyisi myös rahana, eli omaishoidon tukeen esitetään lisättäväksi 700 000 € verrattuna tähän vuoteen. Nyt tuossa lukee tuo OPAKE-keskus, eli siitä puhuttiin jo paljon, eli se on perustettu meidän sosiaalipalveluihin yhteinen, koska tätä omaishoitoa on siellä ja perhehoitoa on myös alle 65-vuotiailla, niin sen takia se hallinnollisesti ei ole täällä ikääntyneiden palveluissa, vaan kokonaan sosiaalipalveluiden alaisuudessa. Ja tämä on perustettu ihan sitä varten, että meillä olisi paikka, josta saa sitä apua, tukea ja joka pystyy keskittymään sitten siihen, että se tutkii näitä ilmiöitä ja kehittää sitä yhteistyössä niin asiakkaiden, puhun nyt asiakkaista, eli teidän omaishoitajien ja omaishoidettavien kanssa, että se ääni tulee sieltä kuuluviin, että mihin suuntaan halutaan näitä palveluita kehitettävän. Ja sitten ne palveluohjaajat siellä teidän omilla paikkakunnilla on teidän läheisin yhteistyökumppani. Eli heidän kanssa tehdään ne sopimukset, jossa sitten määritellään nämä omaishoidon tuen toteuttamisen tavat. Ja tuossa haluan korostaa tätä vielä, että me halutaan järjestää niitä vapaita siten kuin haluatte, koska ne tilanteet on yksilöllisiä, toiselle sopii toisenlainen ja toisessa tilanteessa sopii toisenlainen tapa järjestää näitä vapaita. Sitten otin tuohon vielä esittelyt siitä, että mitä tapahtuu näissä meidän vastuuyksiköissä, eli näissä 3. Eli asiakas- ja palveluohjaus se on hallinnollisesti keskitetty palvelu, mutta jokaisella paikkakunnalla on palveluohjaaja tai palveluohjaajia. Ja tosiaan pienemmillä paikkakunnilla voi olla sitten jaettu palveluohjaaja, joka käy sitten 2 kunnan alueella. Eli nämä palveluohjeet on niitä, jotka tekee näitä palvelutarpeen arviointia, myöntää palveluita ja aluehallitus on hyväksynyt kaikki myöntämisen perusteet. Eli ne palvelut, joihin tämä asiakas- ja palveluohjaus keskittyy, niin tai missä tekevät näitä arviointia ja myöntää palveluita, niin on ne tukipalvelut, eli ateriapalvelut, siivouspalvelut, vaatehuoltopalvelut, osallisuutta lisäävät palvelut, saattajapalvelut, kuljetuspalvelut, jokahan tuli mainittua kaikki.
Kotihoidon palvelut, johon kuuluu se kotiin annettava palvelu, joka voi olla säännöllistä tai tilapäistä, ja siinä voi olla mukana kotisairaanhoitoa, joka sekin voi olla joko säännöllistä tai tilapäistä. Sitten on tämä itse omaishoito, sitten on perhehoito ja yhteisöllinen asuminen ja sitten tämä ympärivuorokautinen asuminen. Näistä kaikista täällä asiakas- ja palveluohjauksessa tehdään sitten niitä päätöksiä. Sitten tähän kotona asumista tukeviin palveluihin kuuluu tosiaan tukipalvelut, aina olikin täällä kaikki lueteltu. Ja niitä tukipalveluita järjestetään joko niin, että se on meidän omaa toimintaa, eli meidän työntekijä tekee sitä, tai sitten voidaan antaa asiakkaalle palveluseteli, tai sitten ostopalveluna muun muassa veteraaneille tarjotaan ostopalveluna tukipalveluita tai järjestetään ostopalveluna. Ja kotihoitoa oikeastaan toteutetaan nyt niin läsnäkäynteinä, eli sillä, että se kotihoidon työntekijä tulee sinne kotiin, tai sitten etäkotihoitona. Ja voi olla tosiaan säännöllistä tai tilapäistä ja sisältää tarvittaessa kotisairaanhoitoa. Ja kotihoidon järjestämistavat on joko niin, että se on meidän oma työntekijä, eli Lapin hyvinvointialueen työntekijä, tai sitten voidaan antaa palveluseteli, ja silloin sillä palvelusetelillä voi sen palvelun saada sieltä yksityiseltä palveluntuottajalta. Kotihoitoa saa tällä hetkellä myös tarvittaessa yöaikaan, eli meillä on jokaisella paikkakunnalla kotihoidon yövuorossa aina lähihoitaja, joka sen yövuoron aikana hoitaa ne suunnitelmalliset kotihoidon käynnit, vastaa turvapuhelinhälytyksiin ja sitten jos hänen työpisteensä varsinkin pienillä paikkakunnilla on siellä palvelukodissa, niin sitten jos ei näitä suunnitelmallisia käyntejä ja turvapuhelinhälytyksiä koko yövuoron ajalle ole, niin sitten hän osallistuu sen palvelukodin asiakkaiden hoitamiseen. Ja sitten niillä paikkakunnilla, joissa ei ole omaa vuodeosastoa, niin kotihoidon sairaanhoidon tiimi hoitaa sitten kotisairaanhoidon ja kotisairaala-asiakkaita. Asumispalveluihin kävin jo tuossa äsken läpi sitä, niin on perhehoito, voi olla toimeksiantosuhteeseen perustuvaa tai ammatillista. Ja siellä voi asua tilapäisesti tai säännöllisesti, eli voi lyhytaikaisestikin perhehoidossa sitten olla. Ja sitten on se yhteisöllinen asuminen, jossa on erotettu se asuminen ja palvelut toisistaan, eli palvelut tulee kotihoidon palveluina ja tukipalveluina, ja sitten lisäksi on tarjolla yhteisöllistä toimintaa. Sinne voidaan järjestää yöaikaista hoitoa satunnaisesti, mutta henkilökunta ei ole näissä yksiköissä silloin yövuorossa, että aamu- ja iltavuorossa sitten asiakkaiden palvelutarpeen mukaisesti ovat paikalla. Ympärivuorokautinen palveluasuminen, eli meidän palvelukodit, sitä järjestetään niin omana toimintana, ostopalveluna kuin palvelusetelillä, ja siellä henkilökunta on ympäri vuorokauden paikalla. Ja niissä tarjotaan nykyään niin sitä pitkäaikaista asumista kuin lyhytaikaista hoitoa. Ja sitten meidän jossain palvelukodeissa on myös yhteisöllisen asumisen paikkoja tarjolla. Ja voisi sanoa vielä lyhyesti tuosta terveyspalveluista, eli säännöllisen palvelun piirissä olevien ikääntyneiden terveyspalvelut järjestetään samoin periaatteen kuin kaikkien muidenkin ikääntyneiden. Yleisimmät terveyspalvelut ikääntyneille ovat lääkärikäyntejä, kuntoutusta ja hoitotarvikkeiden hankintaa. Kiitos. Eli tässä oli tämä minun esitysosuus. Kiitos Annukka. Tärkeitä asioita ja meidän on hyvä aina muistella mieleen, että miten meillä oikein nämä asiat menikään Laphan alueella. Tärkeitä nostoja. Mäpäs laitan omaa jakooni tuohon takaisin. Niin. Hyvä, kiitoksia. Ja päästään sitten meidän ohjelmassa eteenpäin. Ja mä katsoin, että meillä oli aikaisemmin sovittu kyllä toisinpäin, mutta ihan kummin vaan, että halutaanko me tässä kohtaa ottaa se vapaan järjestämisasia. Käykö se Jaanalle ja Saanalle näin päin? Voidaan ainakin minun puolestani. Hyvä juttu. Kyllä tähän. Olkaapas hyvät. Eli niin kuullaan nyt, että kuinka järjestelen vapaani otsakon aiheelta sitten Jaanan ja Saanan esitys, niin olkaapa hyvät. No niin, kiitoksia.
Annukka hyvin pohjustikin meidän tätä keskuksen tehtäviä ja mitä varten ollaan. Että mä olen Jaana Kortelainen ja toimin esihenkilönä tässä omais- ja perhehoidon ja henkilökohtaisen avun keskuksessa, jonka tehtävänä ja tavoitteena on tarjota sitä tukea ja ohjausta ja neuvontaa yhden luukun periaatteella teille omaishoitajille ja hoidettaville. Ja vaikka ei tehdä niitä päätöksiä eikä olla siinä viranomaistoiminnassa, mutta meillä on sovittu tiivistä yhteistyötä sinne viranomaistoimintaan, että saadaan sitten niitä terveisiä sinne vietyä ja yhdenmukaisesti asioita linjattua. Ja mulla on tässä Saana Söderberg mukana ja hän saa esitellä itsensä ihan kohta, mutta hän on aloittanut palveluohjaajana tässä keskuksen alla tuossa lokakuun alussa. Ja nyt ollaan jo tässä yhteisessä tilaisuudessa, niin ollaan hyvin päästy hommissa eteenpäin. Ja tässä on keskuksen yhteystiedot, eli yhteyshenkilönä toimii Saana. Hänellä on soittoaika arkisin 9-13 ja tässä on vielä puhelinnumero, jos haluatte sen napata talteen. Ja jos sähköpostilla mieluummin haluatte kysyä tai lähestyä, niin Saanan ja saa kiinni myös tuosta oima@labha.fi osoitteesta. Ja tähän keskuksen alle kuuluu tämä Labhan Oima-tiimi, jonka kautta jo hoidetaan koko Labhan omais- ja perhehoitajan palkkioiden maksu keskitetysti. Ja sitten kuuluu myös tämä työnantajamallin palveluohjaaja, kuuluu myös tähän keskuksen alle, ja sitten perhehoidon ohjaajia tuolta lastensuojelun puolelta. Että sellainen on keskuksen rakenne tällä hetkellä, mutta kuten Annukka sanoikin, niin organisaatiomuutoksia on tulossa, mutta tämä on tämänhetkinen tilanne. Annanko me sitten Saanalle puheenvuoron, niin saat jatkaa itse aiheen pariin, mikä oli meillä nämä vapaat. Hyvä. Kiitos Jaana. Tosiaan minä olen Saana Söderberg ja toimin palveluohjaajana tässä omais- ja perhehoidon ja henkilökohtaisen avun keskuksessa ja työskentelen nimenomaan omaishoidon ja iäkkäiden perhehoidon parissa. Ja kiitos Annukalle hyvästä avauksesta ja puheenvuorosta. Tästä onkin nyt hyvä sitten sukeltaa vähän syvemmin tämän omaishoidon pariin. Kerrataan alkuun nopeasti muutamat semmoiset yleiset asiat tähän omaishoidon tukeen liittyen ja sitten paneudumme vielä tarkemmin niihin vapaiden pitoon ja erityisesti niihin tapoihin, että mitä meillä Lapin hyvinvointialueella on tällä hetkellä tarjolla. Eli omaishoidon tukihan perustuu siis omaishoidon tuesta annettuun lakiin ja sen lisäksi Lapin hyvinvointialue on hyväksynyt meidän omat toimintaohjeet sekä sitten käytössä olevat palkkioluokat. Ja omaishoidon tuki on lakisääteinen sosiaalipalvelu ja sen järjestämis- ja valvontavastuu on nykyään hyvinvointialueella. Ja se omaishoidon tuki on kokonaisuus ja se koostuu omaishoitajalle annettavasta kuukausittain maksettavasta hoitopalkkiosta ja hänelle kuuluvista vapaista. Ja niin kuin Annukkakin kertoi, niin omaishoitoa, siihen pystytään myös myöntämään erilaisia palveluita, jotka tukee sitä. Eli sinne pystytään myöntämään niitä tukipalveluita tai sitten kotihoidon palveluita. Ja jokaisella omaishoitajalla on oikeus pitää vähintään 2 vuorokautta vapaata jokaista kalenterikuukautta kohden. Mutta mikäli omaishoitaja on yhtäjaksoisesti tai vähäisin keskeytyksin sidottu hoitoon ympärivuorokautisesti tai jatkuvasti päivittäin vähintään 15 päivänä kuukaudessa, on tämä oikeutettu 3 vapaaseen. Jokaiselle omaishoitajalle solmitaan hyvinvointialueen kanssa semmoinen sopimus,
johon kirjataan muun muassa se, että minkä suurusta hoitopalkkiota hänelle maksetaan ja kuinka paljon tai että kuinka moneen vapaaseen hän on oikeutettu per kuukausi. Että jos nyt alkoi mietityttämään, että onkohan minulla nyt 2 vai 3, niin sen voi tosiaan siitä sopimuksesta tarkistaa, ja jos sitten on käynyt niin, että sopimus on päässyt hukkumaan, niin mehän sitten kyllä pystymme siinäkin asiassa auttamaan. Ja aina jos sitten jotakin muutoksia tapahtuu siinä teidän omaishoitajuudessa, esimerkiksi palkkioluokka muuttuu, niin silloinhan tehdään aina sitten myöskin uusi sopimus. Mutta tavoitteenahan on, että niitä omaishoitajan vapaita niin pidettäisiin ensisijaisesti kuukausittain. Silloin kun niitä vapaita pidetään suunnitelmallisesti ja säännöllisesti, niin silloin se myös parhaiten tukee sitä omaishoitajan jaksamista ja hyvinvointia. Vapaiden kerryttämistä me ei kauheasti suositella, mutta totta kaihan aina elämässä tulee jotain muutoksia ja voi olla, että on tiedossa joku pidempi reissu tai muu, niin silloin siitä on ehkä ihan hyvä sitten sopia sen omaishoidon oma työntekijän kanssa. Ja se omaishoidon oma työntekijä niin on yleensä se oman alueen iäkkäiden palveluohjaaja. Ja nyt jos pohditte, että kukahan se on minun alueella, niin me voidaan kyllä siinäkin sitten auttaa. Ja ne omaishoidon vapaat on pidettävä aina seuraavan vuoden tammikuun loppuun mennessä. Eli nyt jos sinulla on vielä reilusti tämän vuoden vapaita pitämättä, niin huolehdi, että ne olisi pidetty tammikuun 2026 loppuun mennessä, sillä sen jälkeen ne valitettavasti sitten nollaantuu. Ja tammikuulta, että vaikka tammikuussa sitten pitäisit vielä tämän vuoden vapaita, niin sitten kuitenkin tammikuulta kertyy sitten jo ensi vuoden vapaita ihan normaalisti. Ja omaishoidon vapaiden pitäminen niin ei vähennä sitä hoitopalkkion määrää, vaan se on kuukausittain aina sama kiinteä summa. Ja niin kuin kerroin, niin omaishoitajan ja hyvinvointialueen välille tehdään sopimus, niin myös sille omaishoidettavalle tehdään tämmöinen asiakassuunnitelma, jonne muun muassa kirjataan, että missä asioissa ja kuinka paljon se omaishoitaja häntä siinä arjessa auttaa. Mutta lisäksi sinne asiakassuunnitelmaan kirjataan myös se, että miten ne vapaat on heidän kohdalla suunniteltu pidettäväksi. Ja sitten elämähän on täynnä yllätyksiä ja välillähän siellä kotonakin voi sattua ja tapahtua jonkinlaista, esimerkiksi omaishoitaja kaatuu tai sairastuu niin, että ei voi toimiakaan omaishoitajana, niin tämmöisissä kriisitilanteissa niin se hoidon ja hoivan järjestäminen sille omaishoidettavalle, niin se on meidän hyvinvointialueen vastuulla. Ja me pyritään näissä tilanteissa aina järjestämään se samalla lailla, kun ne vapaat on sovittu pidettäväksi, mutta valitettavasti se ei sitten ihan aina kuitenkaan onnistu. No näin. Lähdetäänpä sitten katsomaan, että mitä tapoja meillä tosiaan Lapin hyvinvointialueella on järjestää niitä omaishoidon vapaita. Tosiaan Annukka niitä jo lyhyesti tuossa kävikin läpi ja totesi saman, minkä itsekin, että valitettavasti kaikki tavat ei ole vielä meillä kaikkialla käytössä tai saatavilla, ja sen ajankohtaisimman tiedon, että mitä vaihtoehtoja täällä minun alueellani, minun paikkakunnallani vapaiden pitämiseen on, niin sen saat siltä oman alueesi palveluohjaajalta. No, yksi tapa järjestää omaishoidon vapaat on sijaisomaishoito. Ja se tarkoittaa sitä, että jos siitä teidän lähipiiristä löytyy joku luotettava yli 18-vuotias henkilö, joka voisi toimia sen omaishoitajan sijaisen. Silloin tämän sijaisomaishoitajan ja hyvinvointialueen välille luodaan tämmöinen sijaisomaishoidon sopimus, ja hän saa palkkion niiltä päiviltä, jolloin sitten toimii omaishoitajan sijaisen.
hoksautuksena, että sen hoitojakson täytyy olla sijaisomaishoitajalla vähintään 6 tunnin mittainen, jotta se saa sitten korvauksen siltä kyseiseltä päivältä. No sitten toinen yleinen tapa on myös pitää vapaita siellä ympärivuorokautisessa palveluasumisessa. Että meillä on suurimmalla osalla paikkakunnista niin siellä palvelukodissa tämmöisiä intervallihuoneita, josta voi sitten varata itselleen tietylle ajalle sen omaishoidon vapaa-jakson. Ja silloin saa sieltä palvelukodin henkilökunnalta sen tarvitsemansa ympärivuorokautisen hoidon ja hoivan sillä jakson ajalla. Ja silloin kun ne vapaat pidetään siellä intervallihuoneessa, niin niissä on asiakasmaksu 12,80 päivälle. No sitten meillä on Lapin hyvinvointialueella myös montaa erilaista perhehoidon muotoa. Yksi on tosiaan se perhekoti. Joillakin paikkakunnilla meillä on tosiaan näitä perhekoteja ja se tarkoittaa sitä, että se omaishoidettava menee sinne perhehoitajan kotiin tietyn jakson ajaksi. Valitettavasti nämä perhekodit ei sovellu sellaisille henkilöille, joilla on säännöllisen yöhoidon tarvetta, koska meillä täytyy pystyä antamaan mahdollisuus riittävälle levolle yöaikaan sille perhehoitajalle, niin sen takia ei voi sitä säännöllistä yöhoidon tarvetta olla. Ja silloin, jos vapaat pidetään siellä perhekodissa, niin silloinkin siitä on se hoitomaksu sen 12,80 per päivä. No sitten joillakin paikkakunnilla myös perhekodit tarjoaa päivätoimintaa. Yleensä se on semmoinen 6 tunnin jakso, jonka se omaishoidettava käy siellä perhekodissa ja sen jälkeen hän sitten palaa takaisin omaan kotiinsa. Ja sitten meillä on myös tätä kiertävää perhehoitoa, joka toteutuu siellä teidän kotona. Eli se tarkoittaa sitä, että sinne teidän kotiin tulee se perhehoitaja siksi aikaa, kun se omaishoitaja on sieltä poissa. No sitten viimeisenä vaihtoehtona meillä on täällä tämä palvelusetelillä tai ostopalveluna tapahtuvat omaishoidon vapaat. Ja näissäkin on monta eri vaihtoehtoa, että joillakin paikkakunnilla, esimerkiksi Kemijärvellä tiedän, että meillä on siellä yksityinen palveluntuottaja, joka järjestää päivätoimintaa. Ja siihen me pystytään hyvinvointialueena myöntämään palveluseteli, joka kattaa ne päivätoiminnan kustannukset. Mutta sitten myös sillä palvelusetelillä niin voidaan ostaa hoitaja sinne teidän kotiin. Ja tätä palveluseteliä harkitaan niissä tilanteissa, kun omaishoidon vapaat pidetään semmoisissa lyhyissä pätkissä. Esimerkkinä voisi olla, että jos omaishoitajalla on vaikka joku säännöllinen harrastus, esimerkiksi hän on aina keskiviikkoisin 3 tuntia poissa, niin siihen voitaisiin harkita sitten tätä palvelusetelillä olevaa omaishoidon vapaata. Ja tosiaan sitä käytetään silloin, kun ne vapaat pidetään poikkeuksellisesti useampana alle vuorokauden mittaisena jaksona, eli yhden omaishoidon vapaapäivän voi jakaa enintään 4 6 tunnin jaksoon. Ja tosiaan valitettavasti kaikki nämä tavat ei ole vielä mahdollisia meillä niin kuin kaikilla paikkakunnilla. Ja tosiaan siltä oman alueesi palveluohjaajalta saat sen ajantasaisimman tiedon, että mitä vapaidenpitomahdollisuuksia juuri siellä sinun paikkakunnallasi on. Ja periaatteena meillä on, että aina 1 vapaidenpitotapa per omaishoitoparitsa, mutta toki sitten poikkeustilanteitakin meillä aina silloin tällöin on. No, sitten kun niitä vapaita pidetään, niin sittenhän niitä pitäisi myös meille ilmoittaa. Eli ensisijaisesti vapaiden ilmoittamisvastuu ja velvollisuus olisi sillä omaishoitajalla. Hoksautuksena, että jos
teillä on siellä se sijaisomaishoitaja, niin silloin sijainen ilmoittaa omat tuntinsa, mutta oli käytössä mikä muu vapaidenpitotapa, niin silloin se ilmoittamisvastuu on sillä omaishoitajalla. Ja vapaita voi ilmoittaa joko tuon meidän käytössä olevan OIMA-palvelun kautta, tai jos ei käytä sitä OIMA-palvelua, niin sitten vapaat voi ilmoittaa sähköpostilla tuonne meidän OIMA-tiimille tai sitten perinteisemmin soittamalla. Ja jos mikään näistä edellä mainituista tavoista ei ole sinulle sovelias, niin sitten voidaan myös neuvotella ja keskustella sen sun oman alueen iäkkäiden palveluohjaajan kautta, että jos hän sitten pystyisi niitä pitämiä vapaita sitten ilmoittamaan sinne OIMA-tiimille. Ja edelleen muistuttelen, että mikäli on vähän epäselvyyttä, että kuka se minun alueen iäkkäiden palveluohjaaja nyt tällä hetkellä onkaan ja mistä hän numerosta hänet tavoittaa, niin ehdottomasti olkaa yhteydessä, niin voidaan sitä selvitystyötä tehdä teidän kanssa yhdessä. Mutta kurkataanpa vielä tähän loppuun lyhyesti, että mikä ihme OIMA-palvelu. Eli meille on Lapin hyvinvointialueelle tullut käyttöön tämmöinen OIMA-järjestelmä, jonka kautta tehdään nykyään omais- ja perhehoitajien sopimukset, maksetaan heidän palkkiot ja seurataan heidän vapaita. OIMA-palvelun käyttöön niin tarvitset sähköpostiosoitteen sekä verkkopankkitunnukset. Ja tämän palvelun käyttöön on mahdollista saada ohjeita sekä ohjeistusta. Jos sinulla on oikein haastavia kysymyksiä, niin suosittelen olemaan suoraan yhteydessä tuohon meidän OIMA-tiimiin. He on tämän OIMA-järjestelmän aivan meidän timanttitiimi. He osaa vastata kaikkeen, mutta sitten semmoisiin perusasioihin niin minäkin sitten osaan mahdollisesti vastata. Tai jos en osaa, niin sitten selvitetään sitä. Ja älä säikähdä. Jos sinulla ei ole sähköpostia tai verkkopankkitunnusta, niin kyllä ne sopimukset jatkossa saadaan edelleen allekirjoitettua myös paperiversioon. Ja niiden vapaiden ilmoittamistapojahan oli muun muassa se puhelimella soittokin yhtenä vaihtoehtona. Ja sen vielä muistutan, että jos niitä vapaita ei pidä, niin silloin niitä ei meille tarvitse ilmoittaakaan, että vain ilmoitus tarvitaan niistä pidetyistä vapaista. Mutta tässä oli nyt tämmöinen nopea läpikäynti. Toivottavasti osasin selittää asioita selkeästi ja tässä on tosiaan sekä Jaanan että minun yhteystiedot, niin meihin saa olla hyvinkin matalalla kynnyksellä yhteydessä, koska me ollaan teitä varten täällä, niin mielellään vastataan kysymyksiin, jos teillä on jotakin kysyttävää. Kiitoksia Saanalle ja Jaanalle. Tosi tärkeitä nostoja ja kyllä tämä vapaan järjestelyä on varmaan semmoinen asia, mikä monesti puhututtaa ja mietityttää omaishoitoperheitä ja siksi onkin tärkeää, että meillä on nyt tietoa, että mihin olla yhteydessä ja rohkeasti näin. Lämmin kiitos teille tästä esityksestä jälleen kerran. Kiitoksia. Hyvä. Ja mennään sitten meidän ohjelmassa eteenpäin ja seuraavaksi me kuullaan sitten Sanni Peteri ja Hanne Ilvosen esitys suun terveydenhuollon merkitys hyvinvoinnista. Onko meillä Sanni ja Hanne siellä? Täällä ollaan. Hyvä. Olkaapas hyvät. Kiitoksia. Otetaan tähän alkuun esittelyt, että minä olen Sanni Peteri ja tuun tosiaan tästä suun terveysomaishoidosta hankkeen projektipäällikön roolissa. Ja sitten paikalla on myös esittelikö itsesi? Nyt ei ainakaan kuulu tänne. Hanne, sun ääni ei kuulu, eikä kuva näe.
Me ollaan samassa huoneessa täällä. No niin. Kokeiles uudelleen, jos saisi toimimaan. Kyllä ei ainakaan kuulla. Kuuluuko nyt? Nyt kuuluu. Hienoa. No niin. Joo, oli mystistä. Mulla näkyy ja kuuluu äsken kaikki. Niin joo, Ilvosen Hanne hankkeen parista suunnittelijana tässä Sannin kanssa työparina ja ihana olla täällä teidän kanssa. Ja tervehdykset sinne etäkatsomoihinkin sitten. Mutta joo, suun terveydestä seuraavaksi annanpa Sannille puheenvuoro. Eli seuraavan vartin teema tosiaan tämä suun terveyden merkitys hyvinvoinnissa. Otetaan ihan alkuun vähän informaatiota, että mistä me tullaan. Me tullaan Hannen kanssa siis tästä suun terveys omaishoidossa hankkeesta. Ennaltaehkäisevän toimintamallin kehittäminen Lapissa. Kohderyhmänä meillä on hankkeessa koko Lapin hyvinvointialueen palvelusopimusten piirissä olevat ikääntyvät yli 65-vuotiaat omaishoidettavat sekä heidän omaishoitajansa. Meidän tavoite on kehittää toimintamalli, joka parantaa omaishoidossa asuvien yli 65-vuotiaiden ikääntyvien suun terveyttä. Tämän toimintamallin on tarkoitus tukea ja tarjota tietoa omaishoitajille ja omaishoidettaville suun terveyttä edistävistä tekijöistä sekä lisäksi tavoitteena on edistää ikääntyvien hoitoon ohjautumista sinne suun terveydenhuoltoon varhaisemmassa vaiheessa, jotta ne hammashoidon käynnit, kokonaishoidot ei olisi niin raskaita. Hankkeessa yhteistyö toteutetaan Lapin hyvinvointialueella suun terveydenhuollon ja tämän sosiaalihuollon asiakas- ja palveluohjauksen yksiköiden kanssa, omaishoitajien ja omaishoidettavien sekä sitten omaishoitoyhdistysten kanssa. Uusimpana tietona viimeisimmän ohjausryhmän palaverin jälkeen on tämä, että meillä on nyt valitut pilottipaikkakunnat, jotka on Rovaniemi, Sodankylä ja Pello. Eli käytännössä noilla paikkakunnilla sitten lähdetään myös pilotoimaan sitä ensi vuonna kehitettyä toimintamallia. No millainen suun terveys edistää sitä hyvinvointia? Hyvä suun terveys ja hyvä omahoito. Hyvää suun terveyttä on se, että meillä on hoidetut ja kivuttomat hampaat ja limakalvot. Niillä me voidaan silloin syödä päivittäistä ruokaa ja nauttia siitä. Raikas hengitys sekä hyvin istuvat hammasproteesit. Hyvä omahoito puolestaan on sitä, että me huolehditaan päivittäin siitä meidän suun ja hampaiden puhdistuksesta. Vältetään päihteitä, mukaan lukien tupakka. Pidettäisiin huolta siitä, että me muistetaan syödä terveellisesti. Käydään siellä hammashoidossa säännöllisesti sen oman yksilöllisen hoitosuunnitelman mukaisesti. Hyvä omahoito on myös se tuettu omahoito. Eli toimintakyky heikkenee, niin se suun omahoito tarvitsee tukea joko siltä omaiselta, läheiseltä tai sitten hoitohenkilökunnalta. Miksi suun terveyden huomioiminen on sitten oikeastaan tärkeää? Niin suun terveyden vaikutukset yleisterveyteen, nehän on nykytutkimuksen valossa hyvinkin kiistattomat. Suun terveys on tutkitusti yhteydessä sydän- ja verisuonisairauksiin. Ja puolestaan heikko suun terveys voi olla heikentämässä eri yleissairauksien hoitovastetta, eli sen hoitotasapainon saavuttamista. Ja esimerkkinä reuma, astma ja diabetes. Mikä on tärkeää muistaa, niin suu on yleisesti ottaen sellainen infektioportti meidän koko elimistöön. Ja näin ollen se hoitamaton suu on puolestaan se uhka sille yleisterveydelle. Seuraavaksi vähän lääkkeiden vaikutuksesta sinne suun terveyteen. Semmoinen ihan tosi yleisin haittavaikutus, mitä ne lääkkeet aiheuttaa meidän suihin, niin on se, että syljen eritys vähenee. Jopa 80% yleisimmin käytetystä lääkkeistä vähentää syljen eritystä. Ja myös se vähentää syljen eritystä, että jos meillä on käytössä
enemmän kuin 4 lääkettä yhtäaikaisesti, niin se yhteishaittavaikutus sitten vähentää syljen eritystä. Suuta kuivaavia lääkkeitä on muun muassa monet verenpainelääkkeet, syöpälääkkeet, psyykelääkkeet ja allergialääkkeet. Tämän takia olisi tärkeää, että ne lääkelistat on ajan tasalla ja niitä tarkastettaisiin säännöllisesti, jotta siellä ei ole niin sanotusti turhia päällekkäisyyksiä. Muita vaikutuksia puolestaan sitten lääkkeellä sinne suuhun on muutokset suun limakalvoilla ja ikenissä. Esimerkiksi verenpainelääke voi aiheuttaa ikenien liikakasvua. Myös alttiutta suun sieni-infektioille sekä ihan suun haavaumiot. No sitten kun se syljen eritys vähenee siellä suussa, niin se suuhan on kuiva. Myös iän myötä meillä syljen eritys vähenee. Sen suun kuivuuden taustalla usein on sairaus, lääkehoito, alkoholi tai muut päihteet sekä ihan suun kautta hengittäminenkin. Vähäinen syljen määrä voi aiheuttaa sillä suusta tahmeutta, polttelua tai kirvelyä. Se voi myös ihan haitata nielemistä sekä puhumista, kun se kielikään ei liiku sillä suussa sillai normaalisti, koska sitä sylkeä ei enää ole niin paljon. Pitkään jatkunut tämmöinen suun kuivuminen altistaa hampaiden reikiintymisille ja niille iän sairauksille. Eli sillä syljellä on oikeasti tärkeä rooli meidän suussa ja siinä suun puolustusjärjestelmässä. No jos se suu sitten on kuiva, niin erityisesti korostuu se, että me muistettaisiin hoitaa sitä omaa suuta hyvin ja vältettäisiin niitä sokeripitoisia ruokia ja juomia, että sillä ei sitten hampaat reikinny ja ikenetkin pysyisi kunnossa. Tässä on sitten vähän vinkkejä suun kuivuudesta kysymiseen. Jos me ollaan pitkään, tai jos se on ollut normaali asia se kuiva suu, niin sitä ei välttämättä osaa enää sanottaa, että se on kuiva. Kysymyksiä, mitä voi käyttää siihen suun kuivuudesta kysymiseen, niin on esimerkiksi tuntuuko suu kuivalta tai tahmealta, onko nieleminen tai puhuminen vaikeaa, tarvitseeko nestettä ruoan nielemiseen, tai tuntuuko se kieli tarttuvan sinne suulakeen, no miten mausteiset ja happamat ruuat, ärsyttääkö ne limakalvoja, tai se, että tarvitseeko öisin herätä juomaan vettä. Se on ihan selkeä merkki siitä, että suu on kuiva. Tai pysyykö proteesit suussa? Toki proteesit voi olla muutakin haastetta, jos ne ei pysy suussa. Ne voi olla vaikka pohjauksen tarpeessa, mutta kuiva suu voi olla myös sillä taustalla syynä. Hyvä semmoinen kotitesti on testata sieltä keittiön laatikosta löytyvää lusikkaa sinne suuhun ja posken limakalvolle. Jos se jää se lusikka kiinni sinne posken sisäpintaan, niin se on selkeä merkki siitä, että se suu on kuiva. No miten sitten toimitaan, kun se suu on kuiva? Sitähän on tärkeää siinä vaiheessa hoitaa. Ihan ykköstä on se, että me muistetaan se suuhygienia huolehtiminen päivittäin. Eli se suun puhdistaminen. Mahdollisimman vähän vaahtoava hammastahna, tai mielellään, että ei vaahtoa ollenkaan. Eli hammastahna, joka ei sisällä sitä natriumlaurylisulfaattia. Riittävä vedenjuonti päiväsaikaa sekä sitten se, että kostutetaan sitä suuta usein vedellä. Vältettäisiin ne päihteet. Ksylitolipastillien tai purkan käyttö, se lisää sitä syljen eritystä, mutta itse sitä syljen tuotantoa se ei lisää, mutta eritystä sinne suuhun. Voi käydä myös ostamasta apteekista löytyviä ihan kuivan suun tuotteita. Siellä on geelejä, tabletteja ja suihkeita erikseen. Niiden käytöstä on sitten tärkeää se, että niitä käytetään ihan ohjeen mukaisesti, koska jos niitä käyttää kerran päivässä, niin siitä ei välttämättä saa sitä hyötyä. Suun limakalvolle voi sivellä myös ihan esimerkiksi ruokaöljyä tai seridaalia illalla, kun menee nukkumaan.
niin sekin tuo sinne semmoisen kosteuden tunteen. Eli kun me hoidetaan kuiva suu kuntoon tai sitä kuivaa suuta, niin se myös sitten lisää sitä meidän hyvinvointia. Sitten vähän ihan suun omahoidon muistilistaa. Jos siellä suussa on omia hampaita, on niitä täydet rivistöt tai muutamia ja sitten lisäksi osaproteesit, niin ne omat hampaat tulee harjata se 2 kertaa päivässä. Ja mielellään käyttää sitä sähköhammasharjaa, koska se on tosi paljon tehokkaampi. Entä se perinteinen käsihammasharja? Hammasvälit on tärkeää muistaa puhdistaa päivittäin. Ja lähtökohtaisesti suositellaan sitä hammasväliharjaa, jonka suun terveydenhuollon ammattilainen on sitten toivottavasti katsonut oikean koon sinne tai oikeat koot. Käytetään fluorihammastahnaa, joka tosiaan vaahtoa mahdollisimman vähän. Sekä harjauksen päätteeksi syljettäisiin ylimäärä tahna vaan pois siltä suusta, mutta ei enää purskutelta vedellä sitten hammaspesun jälkeen, koska näin se fluori, mikä on tullut sinne hammastahnan mukana, niin se saa jäädä vaikuttaa sinne hampaiden pinnoille vielä. No sitten, jos siellä suussa on niitä proteeseja, hammasproteeseja, osaproteeseja, rankaproteeseja, niin nekin on tärkeää puhdistaa se 2 kertaa päivässä. Ja sen yhteydessä huuhtoa suuvedellä aina ruokailujen jälkeen. Käytetään sen proteesien puhdistamiseen ihan proteesin harjaa. Se on semmoinen vähän erilainen kuin se sähköhammasharja tai käsihammasharja. Käytetään puhdistusaineena siihen joko proteesien puhdistusainetta tai laimennettua käsitiskiainetta. Muistetaan ottaa ne aina yöksi pois siltä suusta, jotta se sylki pääsee huuhtomaan sitä limakalvoa. Toki jos on haasteita, että ei kokee, että öisin ei voi pitää proteeseja pois suusta, niin sen voi toteuttaa myös päiväsaikaa. Päivällä about noin 4 tuntia pois suusta proteesit, niin sekin on jo aivan hyvä. No silloin kun niitä proteeseja ei pidetä siellä suussa, niin on tärkeää säilyttää puhdistettuna yön yli kuivana rasiassa. Mahdollista on myös puhtaat proteesit säilyttää pienessä kosteudessa, mikäli te olette saanut siihen erillisen ohjeen sieltä hammasteknikolta tai sieltä hammaslääkäriltä. Proteesit on myös tärkeää muistaa puhdistaa ihan tuolla proteeseille tarkoitetulla puhdistusaineella noin kerran viikkoa. Näitä myyään apteekissa esim. Koreka ja Nitradine markettinimillä tai kauppanimillä. No mistä voitte sitten löytää helposti vielä lisätietoa suun terveydestä? Olin tästä ajatellut ehkä, että näyttäisin vielä tuommoisen videon pätkän, mutta otetaan nyt vaan esille tämä, että mistä se tieto löytyy. Kun menette Labhan nettisivuille, eli www.labha.fi, niin siellä yläkulmassa löytyy tuommoinen hyvinvointia arkeesi-sivusto. Eli täällä oikealla ylhäällä tämä ensimmäinen soikio. Sieltä kun klikkaa, niin tulee valikko tänne vasemmalle, jossa alimmaisena on suun terveys sekä tarinan auttamisen videot apunasi. Tarinan auttamisen videoita on siellä paljon, mutta ne suun terveyden videot on ihan siellä sivun lopussa, eli plärää sitä ihan alas, niin sieltä löytyy terveysosio ja suun terveys. Siellä on ihan ikäihmisille suunnattu oma video, noin 4,5 minuuttia, sekä sitten semmoinen yleisvideo ihan yleisesti suun ja hampaiden hoidosta. Ne on hammaslääkärin siellä, niin kuin hammaslääkäri on kertomassa ja puhumassa videoilla, niin niitä suosittelen, että kun aikaa on, niin käydä vähän tutustumassa. Kiitos meidän puolesta. Lämmin kiitos. Tosi tärkeitä asioita saatiin kuulla suun terveydenhuollosta. Ja tämä on varmaan semmoinen aihe, mitä meidän pitäisi tuostakin aina nostaa esille ja yksi tosi tärkeä kulmakivi meidän hyvinvoinnissa.
Hyvä. Minäpäs laitan täältä sitten oman esitykseni jakoon ja mä mietin, että onnistuuko äskettäisessä esityksessä oli niitä linkkejä, niin voitko laittaa tuonne chattiin vaikka suoraan sen, mikä